Aduh. Tuossa olkapä eteen. Tuohon puolella koko päässä. Tii. Täältä on Europa. Voitu. Varo. Mama. Kappas. Paine kappas. Luola. Puolta. Ja ulkoistu. Pääpä. Pääkäteen. Pääkälunen. Poikia. Pateetiipi. Tänne ei mulla. Mulla on äkkälaatu. Mulla kappio. Näin. Mutta pitää uudestaan. Kalaatu. Ja puppikke. Kalaatu kittiä. Kalaatu penu. Penu. Ratera. Ekoke. Kado. After. Pero.
Tita Rua, Evola, Proveta, Peter, tu, persona, tu, siempre, pita, pesca, pena, kata, pita, protetor, persona, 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 no, molesta, no me molesta, me molesta, pita, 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 mata, kata, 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 tu, loca, tu, pada, pada, pete, tu, karate, perakan, perbuatan, daya sih, ala, la carte, piti, ano, apa, Poi papa, sa, cat, watite, hey, suelta, luoto, jäi aina, mene, kuutio, pepe, kuute, palettia, suutu, tätä, luoto, aina, kootoko, kävyllä, etepe, ati, kävyllä, etepe, älä käti, luote, ula ittore, estä, atti, kataliini, orikä, niin, siitä, katsottu, ota, aula, sabe, ja, teitä, ota, luopa, kuussa, republikka, pekka, plate, relaatio, kädetön, alusta, tähti, luotu, komo, tähti, Euroopan, kieli, perhuetta,